Yhteisautoilu on mahdollista jo yli 300 Euroopan kaupungissa. Toimittajamme maailmalla on tutustunut tilanteeseen Amsterdamissa. Yhteisautoilun idea on yksinkertainen. Useampi ihminen käyttää vuorotellen samaa autoa. Keski-Euroopassa yhtä yhteisautoa kohti on tavallisesti noin 15 käyttäjää. Perusmaksun lisäksi kukin maksaa ajetuista kilometreistä. Yhteisautoilu on edullista niille, jotka tarvitsevat autoa silloin tällöin. This is only for people who are driving between 1,000 and 15,000 kilometers a year. If you drive less than that, you better go to a rental organization. And if you drive more, then you should have your own car, because otherwise it should be too expensive. Yleensä yhteisautoilijaksi ryhdytään käytännön syistä. Oma auto on kallis ja Keski-Euroopan kaupungeissa parkkipaikoista on pulaa. Yhteisessä käytössä olevat autot sen sijaan odottavat käyttäjiään vakituisilla lähiparkkipaikoilla. It's a good system. There are some, let's say, some diseases in the beginning. For instance, when they have too many people who want to use the car at the same moment, there is no car, but you have to deal with that. And you can go to another station in town to get another car, or you can phone them, and they try to bring you a car. Yhteisessä käytössä olevilla autoilla on runsaasti myönteisiä ympäristövaikutuksia. Tutkimusten mukaan yhteisautoilu vähentää autojen määrää. Myös parkkipaikkojen tarve vähenee merkittävästi. Yhteisomistuksessa olevia autoja käytetään myös kustannustehokkaammin ja harkitummin kuin yksityiskäytössä olevia autoja. If we have one place like this with 5 cars, we'll reduce 50 other places, because people sell their car anymore. Another thing is that they drive less, so one car saves about 35,000 kilometers a year. Yhteisautoilua ollaan käynnistämässä myös Helsingissä. Partire-niminen yhtiö aikoo hankkia ensimmäiset autot jo ensi kevääseen mennessä.